No niin, heipa hei kaikki ihmiset minun kanavallani, tämä on aivan järjettömän mahtava päivä. Tämän on 17.4. kello on 1.37, aivan loistavaa. Täydellinen aika aloittaa kommentaari. Ja nyt, mulla on tosi oudon motivoitunut fiilis, että mä aion tehdä tällaisen videon. Mä sain tänään paukutettua 6 tuntia olin koulussa, hakkasin mun videotyöprojektia. Mä sain sen sellaiseen kuntoon, että mun ei enää tarvitse tehdä sit tällä viikolla, mun koko viikko vapaata. Mä omistan sen teille kaikille. Melkein 2000 mahtavalle katsojalle. Mä oon niin pumped up oikeesti. Mä oon saanut partnershipin. Mä oon tekee nyt custom thumbnail. Mä tän oikeesti nyt lähtee uploadii tän jälkeen. Mä yritän saada mun Minecraft-seriessiin intron. Mä yritän saada siihen kaikkeen silleen, että mä tein niinku tosi hyvän siitä. Mä en tee sellaista, että okei, tässä on yksi episodi, se on siinä. Ei vaan mä teen siihen kaikkien mahtavaa. Mä yritän tehdä siellä checklisti, mitä mun pitää tehdä Skyblockissa ja mitä mulla on tehtävänä vielä, mitä mä suunnittelen, mä toin musiikki, mä teen efektejä sinne, mä yritän tehdä kaikkia mahdollista. Ja tää on sikasisti, anteeksi mä huudan näin kovaa, mutta mä oon innoissani oikeasti. Ja sitten toinen juttu, pahoittelen, kun tässä ei oikeasti mitään gameplaytä taustalla, mutta mä en löytänyt mitään gameplaytä, mikä olisi täydellisen hyvä tähän. Joten mä ajattelin, pistä vaan tuolla screen, joka kertoo kaiken tästä videosta tärkeimmän. Se toinen asia. Toinen asia tulee, että mä teen sellaisen sarjan, missä mä opetan mun kaveri Dromee, eli Dromedaria, eli Elsa tätiä pelaamaan. Kun mä sanoin joskus, että mä teen sellaisen ensimmäinen episodin rekordin, että mä pistän renderaukseen sen pian, ja sitten mä pistän sen tubeen, mä teen siitä oman sarjan. Ja mulla on ääni ihan sika menossa maahan, joten mä juon nyt juomista. Pahoittelen tätä pausea. Aivan loistavaa. Pääsään jatkamaan siihen aiheeseen, mikä mulla on toisena aiheena, joka on 2000 subscriberia lähesty ihan just. Se on niin kulman takana, jos te tänään puristatte 2000, ei vittu, te ootte mahtavia. Joka ikinä ootte niin mahtavia ihmisiä, että saatte 2K tänään täyteen. Mä näytän mun neljä sormea. Mä näytän mun kädessä neljä sormea siis. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta ihan sama. Jos näkisitte mut, niin mä heilusin kuin heinähattu. Ja mä pahoittelen oikeesti, kun mulla ei ole kameraa, mutta kun mulla jäi laturin raitserillä, voi virkele, siitä rasittaa kyllä se aika paljon. Joten mä joudun tekemään tällaisen tylsän videon. Ihan sama. Mutta niin, jos 2K tulee tänään, tai vaikka ei tuukaan, niin mä teen kuitenkin. Mutta 2K, jos 2K tulee tänään, niin mä teen tänään sen videon, missä mä releasean niinku mun 2000 subscriberin kunniaksi giveawayn, jossa mä annan mä en tiedä vielä, mä saatan tehdä silleen, että mä annan vaan yhdelle palkinnon. Mä veikkaan, että se on silleen, että mä annan vaan yhdelle palkinnon, koska mä en keksi oikeesti kahta muuta palkintoa. Mutsi, hei, mä en tahdo mennä kirjastoon. Ei, vaan mutse, joka voittaa, se saa mun vanhan iPod Touch Applen tuotteen. Mä en tiedä, mitä mä voisin sanoa. iPod Touch MP3-soitin. MP3-soitin, joo, se on varmaan paras termi sille. Elikkä se on kosketusnäytöllinen. Mä ehkä pistän jonkun tsing-kuvan tohon. Ja siihen lukee niin näkyy, millainen se iPod on. Elikkä kaikki nyt tietää iPodit. Ja iPod Touch 8-giganen taitaa olla second generation vai first generation. Ihan sama. Mutta mä teen silleen, että mä pistän sen täyteen mun musiikkia. Sitten mä pistän ehkä jonkun teille omistetun videon sinne. Ja sit mä pamautan sen postissa voittajalle. Ja mitä teidän tarvii tehdä, niin sitten seuraava video, missä lukee 2000 subscriber special, te tykkäätte siitä videosta ja heitätte kommentin siihen. Kommentoikaa jotain tosi mahtavaa, jotain sellainen kommentti, että mikä on ollut mun kanavilla parasta tähän mennessä, mikä on mun kanavalla ollut parasta. Ja sitten niiden kaikkien kommenttien seasta mä menen osoitteeseen kuin www.randomnumbergenerators.com. Mä pistän sen kommenttiluvun siihen, vaikka jos on 300 kommenttia, mä pistän 300. Ja sitten mä painan generate-näppäintä, eli se tekee sen niinku jonkun 300 tai randomilla. Siitä on vaikka 157, mä scrollaan alaspäin, 157, boom! Sitten mä lähetän sille YouTubeen yksityisviestiä, että onnea, sä oot voittanut, ja sitten haluatko mä tehdä sulle privan videon. Ja sitten mä pistän sen postiin, ja oikeesti matskum on pahoilla, mä en vielä ESA sulle lähettänyt. Mutta se johtuu ihan sen takia, koska jos mä ostan sen ES, mun pitää samalla kuvata, kun mä annan jollekin ensimmäiselle vastaantujalle ilmaisen ESn kanssa, koska mä lupasin, että mä annan ekalle vastaantulijalle. Ja mä haluun näyttää, että mä pidän sanani. Mä yritän matskua, saa sen mahdollisimman nopeasti sulle postitettua sen sun ESn, ja sitten olisikohan joku Antonille, niin mä postitan ja mä pistän video tupeen, että hei, tolle annettiin ES. Kunhan mä saan mun kameran laturin joskus, mä en tiedä, koska se tapahtuu, toivottavasti pian. Wow, mä pistin kommentaria pois, mä meinasin unohtaa tärkeimmän asian, mitä mun oikeesti piti muistaa tässä. Ihan järjettömän, helvetin iso, oota mun huoneen riitä tähän, iso kiitos
ensinnäkin Cabo Artsille aivan, siis oikeesti aivan vitun tajuttoman hieno. Mun avatari YouTubessa on ihan järjettömän hieno, ja sitten mun backgroundi, se on ihan sairaan tajuttoman upea. Oikeesti mä oon kuullut niin monelta nyt, mä oon kehonut, eipä sulla hieno backgroundi. Siis oikeesti ihan vitun hieno backgroundi, pääsi partnerit osu mun mielen räjäyttäjä. Sitten toinen IAGRlle, ihan helvetin hienoa työtä oot tehnyt Twitch-sivulla. Sä oot auttanut mua tosi paljon kaikessa, kiitos sulle, sä ansaitset ihan vitusti lisää supeja. Mä yritän promoa sua vielä jotenkin, mä ajattelin tehdä sellaisen hienomman videon promoottisesta teille, mutta mä en nyt keksi muuta, mutta mä kiitän teitä mahtavia grafisia artisteja, ja tietysti 2000 supaajia, jotka oot auttanut, ja Adrineksi, ja Kleinosta, ja Raitseria, ja Onvaata, ja Janetskyä, ja Samasta, koska Samanen kuitenkin tissas. Me ei se tyyppi kiittänyt, no kiitin sinun ja Samanen. Ole hyvä siitä, mutta hei, tää video nyt loppuu tähän, koska hei, mun pitää mennä alkaa renderoimaan tätä. Hei kaikki, näemme seuraavassa videossa ja adios amigos!